Tervetuloa. Tämä on osa 2, eli artikkeleiden luonti. Kun ollaan tässä hallinnan etusivulla, valitaan joko tuosta artikkelit ja artikkeleiden hallinta, tai suoraan tuosta. Tässä on suuri joukko erilaisia artikkeleita. Avataan nimestä esimerkiksi etusivu. Niminen artikkeli, joka pitää sisällään yhden kuvan. Voimme käydä vilkaisemassa tuolla sivuston puolella. Se näyttää siis tältä. Eli jos tähän nyt lisäämme vaikka testitekstiä tarpeen mukaan. Näin. Ja tuota tekstiä me voimme sitten tietysti suurentaa tässä tämmöisellä tekstieditorilla, joka lienee monille tuttu Wordista ja muista ohjelmista. Noin, painamme ylhäältä tallenna. Katsomme tällä sivustolla, kun se ensin päivitetään PC-nappulasta F5 näppäimisten ylärivistä. Tai Macissa lomppu ja R samanaikaisesti painettu. Sinne tuli tuo äsken päätetty teksti. Ja nyt ne kuvat. Palataan tuohon äskeiselle sivulle hallinnassa, jossa on tuo teksti alimmana ja kursori nyt vilkkuu sen alapuolella. Valitsemme täältä kuvan ja löydämme täältä esimerkiksi tuon huutokaupat kansi. Ja otetaan sieltä vaikka Facebook-logo ja painetaan Insert. Meillä on logo tuossa. Se voidaan nyt linkittää esimerkiksi omaan Facebook-osoitteeseen aktivoimalla se tuolla tavalla noin, ottamalla täältä linkin. Ohjataan se haluttuun osoitteeseen. .com ja vaikka Nokia. Sen tulisi nyt luultavasti toimia. Ja päivitetään taas tuolta oikealta. Käymme sivustolla katsomassa tilanteen. Täällähän meillä onkin jo Facebook-logo, joka pitäisi johtaa Nokian Facebook-sivustolle, ja niin toteutui. Sitten uusi artikkeli voidaan luoda täältä oikeasta ylänurkasta napista uusi. Ehdotonta on täyttää otsikko. Testiartikkeli. Testiartikkelit esimerkiksi. Sitten valitaan sivut, ryhmäksi myöskin sivut. Tuosta näkyy, että se on julkaistu ja näkyy etusivulla tai ei näy. Siihen palataan tuonempana tuon merkitykseen tuon näytä etusivulla. Tähän taas laitetaan tekstiä. Editorilla vaikka hiukan muutetaan fonttikokoa. Noin. Voidaan jälleen laittaa kuva tuosta. Ja tuollainen kuva laitetaan siihen nyt. Sitä voidaan hiukan pienentää tästä. Samalla kun me pienennämme tässä, me näemme juoksevasti tuon pikselimäärän ja sen tulisi aika usein olla maksimissaan 600 € tuo kuvan leveys. Euro, anteeksi, pikseli. Okei, ja tallennetaan. Nyt me olemme luoneet uuden artikkelin, jonka nimi on testiartikkeli, mutta se ei tietenkään näy, ellei me luo valikoiden hallinnasta. Eli jos palataan taas tuon etusivulle, niin se oli tämä valikoiden hallinta tai ehkäpä suoraan tuosta ja main menu. Meidän tulee luoda täällä uusi artikkeli oikeasta kulmasta. Näin. Valitsemme artikkelit. Normaali artikkeli. Ja otsikoksi testiartikkeli. Testiartikkeli.
artikkelit. Ja valitsemme linkin sijainnin menuvalikossa, eli kun näytän sen tästä sivustolla, menuvalikko on siis tämä, vaatimaton tässä. Jos se tulee olemassa olevien linkkien lisäksi samanarvoiseksi, pitää isäntäobjektiivina olla aktivoituna ylhäällä sana. Jos se taas alistetaan jonkun olemassa olevan linkin alle, se tapahtuu näin. Tässä tapauksessa teemme aivan uuden linkin. Ja nyt meidän tulee yhdistää tämä linkki äsken luotuun artikkelin täältä oikealta. Siis valitse nappia käyttäen tuosta. Ja sitten löydetään täältä aktiiviset artikkelit. Noin. Sieltä löytyy testiartikkeli ja nyt vain tallennetaan. Tilanteen olisi pitänyt muuttua koko lailla itse sivustolla. Katsotaanpa, kun päivitetään. Siellä on menuvalikossa yksi linkki lisää nimeltään testiartikkeli. Sen tulisi johtaa uuteen sivuun, jossa on tällainen kuva. Tässä olikin kaikki tällä kertaa. Palaamme seuraavassa jaksossa. Kiitos.